täältä maailmanlopusta. Itse. Eräänä sunnuntaina. Kauppakeskuksen parkkihallissa pidettävällä kirpputorilla löysin 2 laatikkoa kaitafilmejä. Myyjä kertoi saaneensa filmit sattumalta. Hän ei tiennyt niiden sisällöstä mitään. Löytänyt aarteen. Uskomaton määrä vuosikymmenien varrella huolellisesti tallennettuja näkymiä. Selvästi saman henkilön kuvaamia. Jonkun koko elämä ja kokemukset myytävänä kirpputorilla. Busseista, joissa filmit on palautettu kehityksestä, löytyy nimi ja osoite. Soitan Kotkan kirkkoherran virastoon ja kysyn, löytyisikö heiltä tietoja Rauhankadulla asuneesta tai asuvasta O.V. Kovasesta.
Virkailija kertoo, että kyseinen henkilö on kuollut. Lähiomaisia ei ole elossa. Virkailija sanoo voivansa lähettää virkatodistuksen. Käsittää, miksi kukaan ei halunnut säilyttää näitä filmejä. Eikö kukaan halua muistaa filmien kuvaajaa? Ihan kuin hän olisi kadonnut. Lakannut olemasta. Ainoana jälkenään nämä filmit. Oiva Wilhelm Kovanen. Minä haluan muistaa sinut. Haluan ymmärtää, miksi matkustit maailman ääriin ja väsymättä tallensit nämä kuvat. Ja miten se kaikki on nyt edessäni kahdessa pahvilaatikossa. Heinäkuussa 1911 Hiram Bingham löytää inkojen kadonneen kaupungin Machu Picchun. Saman vuoden joulukuussa Roald Amundsen saavuttaa Etelänavan. Kaksi viikkoa myöhemmin sinä synnyt Kotkassa. Jäljillesi ei ole helppo päästä. Lopulta pesänhoitajan kautta saan yhteyden serkkuusi Lappeenrannassa. Häneltä löytyy vanhoja valokuvia sinusta. Olet pyykkäri Alma Laasosen ja lämmittäjä Otto Kovasen esikoinen. Kaksi vuotta jälkeesi sinulle syntyy pikkusisko, Martta. Perheen toimeentulo Kotkassa on niukkaa ja epävarmaa. Useammin kuin kerran joudutte pakkaamaan vähät tavaranne ja matkustamaan Laukaaseen, työskentelemään setäsi maatilalle. Tilalla yhä asuva serkkusi kertoo, että aina kuullessasi kärryjen tai auton tulevan, pinkaisit juoksuun ehtiäksesi ennen muita
maalaistietä sulkevalle veräjälle. Ennätät yleensä ensimmäisenä avaamaan sen ja saat kuljettajalta palkaksi markan. Sitten juokset seuraavalle veräjälle. Ja aina seuraavalle. Kilometri toisensa jälkeen. Kansakoulun jälkeen pääset opiskelemaan tekniseksi piirtäjäksi. Matilda tätisi kysyy kerran. Onko sinulla tyttöystävää? Sanot, että se oikea ei ole tullut vastaan. Sinulle tärkeimmät ihmiset ovat äitisi ja siskosi. Sodan aikana olet viilaajana kenttälentovarikolla, joka on yli 3 vuotta asemissa Itä-Karjalassa. Tunnet itsesi yksinäiseksi. Kerran ilmoitus lehdessä kiinnittää huomiosi. Kevättuulille. Olen ollut muutaman päivän pois täältä tukikohdastani ja palattuani ja nähtyäni ilmoituksenne ihastuin. Asiaan kuuluu kai lyhyt meriselitys itsestäni. En ole oikein pitkä, mutta en oikein lyhytkään. 174. Kengän numero on 43, mutta vyötärön paksulta en tiedä. Lupaan, että tavallinen mittanauha riittää. Käyn mielelläni elokuvissa ja pidän hirveästi präiskäleistä. Ja valssi on kaikkein hauskinta tanssia. Nuori en ole enää, valitettavasti. Olen 31-vuotias, mutta en ole naimisissa. Teille toivotan parhainta lähestyvää juhlaa. Ilman pommituksia. Ja itselleni toivon vastausta teiltä. Teidän kersantti Oiva Kovanen. Kevättuulet ei koskaan saanut vastaustasi. Kirjeestä oli käynyt ilmi yksikön sijaintipaikka ja peiteluku, joten sensuuri nappasi sen ja sait rangaistuksen. Löysin kirjeen sota-arkistosta. Sodan jälkeen työskentelet Karhulassa lasitehtaalla.
Kesät vietät äitisi ja siskosi kanssa hankkimallani siirtolapuutarhan mökillä. Vaikka et oikein tiedä, mikä siinä olisi piallakaan. Tämä ei ole se elämä, jota haluaisit elää. Kyllä vaan oli rapiaa. Menan lähtöhetki aamuaikaisen. Oi veljet, mutta kerkesin. Jouduikin heti lähdettäessä lämmittämään. Kun ohitimme sen kohdan, josta näkyy akkunan, niin kiikarilla näin, että siellä oli joku. Mutta en erottanut kukaan. En olekaan uskaltanut kertoa, että ostin Saloselta jumalattoman kalliin kameran. Ilta pimeällä höyrytään kohti Tanskojen maata. Mukavaa vesimatkaa, mutta mennä yönä sumutorvi surisi kuin tuomion pasuna. ...42-vuotiaana olet ottanut pestin höyrylaivaan hiljaa lapioimaan. Voi mun mukavat mummuni. Tässä on tilaisuus ja suht hiljaisuus, vaikka kirjeen tekisi. Olisi niin paljon kertomista. Voi jukra. Ensimmäiseltä 3 kuukauden seilaukselta kirjoitat äidillesi ja siskollesi yli 50 sivua kirjeitä. Sain kirjeet, kun ne yllättäen löytyivät erään sukulaisesi kesämökin vintiltä. Matka vie sinut Portugaliin asti. Erään aukion, vai liekö ollut tori, reunassa jäin pois autosta. Ja taas häikäisi sekä sielua että silmiä. Silmiä auringon voimakkuus ja vaaleat rakennukset. Ja sielua se kaikki, mitä näki ja kuuli, tunti ja haistoi. Sinä meinasi maalaispojalle käydä kuin Lootin eukolle. Jotenkin tunsi,
että tämä kaikki oli juuri niin kuin pitikin. Olet saanut maistaa jotain, mitä olit kaivannut. Nyt haluat lisää. Enemmän. Kauemmaksi. Menet vuodeksi konemestarikoulutukseen. Sitten otat pestin uuteen laivaan, joka vie sinut yhä kauemmaksi. Jossakin Atlannilla 15. tammikuuta 56. Niin tarkempaa paikkaa en osaa navigeerata. Tässä oli viikon vaihteessa, että lokitkin olivat jättäneet meidät. Vaikka ihmeen kauaksi ne vaan seurasivat. Eilen oli aika vahva sumu. Olimme siinä jäävuorivyöhykkeessä. Äet, kysy Martalta, jakaako hän New Yorkinkin laituripaikat. Radiossa joka kerta uutisten jälkeen annettiin myrskyvaroitus. Ja niin siinä vähitellen meri muuttui yhä enemmän ja enemmän vihaisemman näköiseksi. Kunnes se viimein oli vallan hurjana ja hulluna. Vesi lensi valkoisena pilvenä kuin lumijäällä. Ja entäs aallot? Voi veljet. Nyt niissä oli suuren meren mahtavuus. Aamulla seisot kamerasi kanssa kannella ja tähystelet malttamattomana horisonttiin. Jäi suureksi. Manhattanin piirtäjät häämöttävät harmaan udun läpi, kuin joku outo korkea kasviryhmä. Valtavaa on touhu. Ja juuri nyt lähden haistelemaan Amerikan asfaltin pölyä.
liikennevalojen kuumeinen punainen silmä vilkutti varoittavasti. Älä tule, älä tule! Mutta kohta toinen silmä vihreä vilkutti kuin vamppikonsana. Tule vaan, tule vaan! Komeana ja kirjavana kuin satulinna ehkuu Manhattan. Kuin ihmeellinen, kirjava uni. En kerro enempää. Kyllä oiva film esittää. Toistuvat Atlantin ylitykset alkavat tuntua puuduttavilta. Pian olet jo nähnyt kaiken, mitä halusit täällä nähdä. Aamu valkeni kirkkaana ja sen näköisenä, että se kirkkaus kestää. Samainen huomio oli mieleni syystä, että tiesin meidän tänään ohittavan Gibraltarin salmen. Ja noin kello 9 aikaan alkoi häämöttämään sinertäviä kukkuloita. Onneksesi Orion-laiva siirretään Välimeren reiteille, joilla saat joka päivä nähdä uuden sataman. Työtoverisi ihmettelevät, kuinka tiedät aina ensimmäisenä, jopa ennen kuin kapteeni, laivanne seuraavan määräsataman. Näkymät ovat eksoottisia kuin palmupuut. Ja donnat ovat tummia. Aurinko korventaa niin, että pääluu on kuin kiuas kivi. Varjohon kun pääsis. Käy hiukan ohi muun, kun en kerennyt käymään pyramideilla. Tapahtukoon Allahin tahto, tuumin hammasta kiristäen. Äit, en minä ala. Vaikka mihin maailman kolkkaan koettaisin pujahtaa, niin aina siellä on Martan laittama kirje odottamassa. Saat tiedot laivan reitistä, siskoltasi satamakonttorista. Ne verta hyytävät tarinat julmista turkkilaisista ja heidän kauhua herättävistä käyristä sapeleistaan eivät varmaankaan olleet totta. Eräänä päivänä kävi laivassa poliisi. Kaivaan virallinen käynti.
Läksin samassa veneessä maihin ja tämä poliisiupseeri ottikin minut hoivaansa. Hän opasti ja näytteli sen kylän ylhäältä ja alhaalta. Puheessa emme montaakaan sanaa ymmärtäneet toisiamme. Appelsiinin hän osti minulle. Takaisin tullessamme hän vei kotiinsa ja emäntä keitti turkiskafeen. Kyllä he ovat ystävällisiä. Siitä kodista en nähnyt muuta kuin yhden huoneen. Pienehkö huone, yksinkertaisesti kalustettu, mutta siisti. Kaksi lasta. Poika 4-vuotias, toinen vauva. Vaimo kapea kasvoinen, ruskea silmäinen. Kauniit silmät. Eikö se oikea tule vastaan? Kun sinulta kysytään, miksi et ottaisi vaimoa? Vastaat, että sinulla on jo kaksi hyvää naista kotona. Olet ostanut Kotkan keskustasta uuden tilavan kerrostaloasunnon, johon äitisi ja siskosi myös muuttavat. Kello on 11 ja siellä 12. Hyvätuoksuista ruokaa äitee laittaa. Ja Martta sen kun rötköttää auringossa. Pitäisi ikioman kivitalon harjakaiset viettää meidänkin. Mutta entäs nämä jäljellä olevat markat? Mitä ostetaan? Lapsuuden puute ja köyhyys ovat vain kaukainen muisto. Vanhaan asuntoon jäänyt isäsi saa sairaskohtauksen ja kuolee. Laivalla olet nyt konepäällikkö. Käytännössä kapteenista seuraava. Työtoverisi kertoo minulle, että aseman tuoma vapaus sopii hyvin tarkoituksiisi. Satamaan saavuttaessa häivyt heti kameroinnesi ja jätät tehtävät alaisillesi. Usein palaat laivaan vasta seuraavassa satamassa, jonne matkustat junalla tai bussilla.
Hurra ja eläköön. Tänne sitä on tippunut hehkuvassa helteessä hikeä. Voi ne kaukaiset kaverit, jotka näitä ovat aikoinaan kekoon kasanneet. Kysäisin arabilta, että mistä pääsee parhaiten ylös huipulle. Nurkasta kuuluu vastaus. Ja niin minä ainoana vääräuskoisena aloin reippaasti loikkia kiveltä kivelle. Muutaman kerran pysähdyin vetämään henkeä, tuppas lähettämään. Ja katselemaan, miltä näyttää. En vaan ole niin lämpöisessä ollut vaatteet päällä. Ilma väreili. Äänet olivat ikään kuin vaimentuneet. Tuntui kuin kaikki olisi pysähtynyt. Millehän tuntuisi jäävuoren varjo? Nyt. Olet nähnyt riittävästi. Sinulla on laivapalvelusta koossa niin paljon, että voit jäädä viettämään eläkepäiviä äitisi ja siskosi kanssa. Kiikarin avulla etsin tuttua päätä toimistojen toisen kerroksen akkunoista. Alkaen idästä aina länteen. Ja olihan Martta siellä. Lujasti vilkutti. Siskosi sairastuu syöpään. Martan kuoltua, pidät huolta äidistäsi. Taas ulkomaan postia. Ja näin upealle näyttävää. Minä itse. Nyt sinun ei tarvitse välittää määräsatamista. Voit kulkea miten haluat. On meinaan poika maailmalla. Lähetät postikortteja itsellesi.
missäkö olen? Kuva kertoo. Terveisin itse. Matkustat lakkaamatta. Yhä kauemmaksi. Kierrät maapallon ympäri. Ja sitten uudelleen. Taj Mahalissa mietit, kenelle voisit kertoa, että olet täällä? Lähetät kortin mökkinaapurillesi. Matkan täyttymys. Kaunista. Ihmeellistä. Katso kuvaa. On taas uusi maisema, mutta voi hellettä. Parjohon kun pääsis. Minä itse. Etkö täällä? Vuorten ja pilvien varjossa. Inkojen kadonneessa kaupungissa. Tunne jo nähneesi riittävästi. Pääsesi perille. Viimeiselle veräjälle. Olet 77-vuotias. Mutta jotain on vielä kokematta. Millehän tuntuisi jäävuoren varjo? Matka Argentiinan laivaston huoltoaluksella on kestänyt 5 päivää. Näet jo Etelämantereen rannan. Yhtäkkiä. Laiva vajoaa pohjaan. Mukanaan kallisarvoinen lasti. Olisin minä ne vilmit saanut mukaankin.
jos olisin ne heti älynyt ottaa. Myöhemmin, kun jo jonotimme pelastuslautoille, ei siihen enää ollut tilaisuutta. Tätä menetystä ei voi rahalla korvata. Menetit kaikki matkalla kuvaamasi filmit. Lukuun ottamatta tätä, joka oli kädessäsi olleessa kamerassa. Etelämanner. Ainoa manner, jolla et ollut vielä kuvannut, jäi kuvaamatta. Mutta periksi et anna. Neljä vuotta myöhemmin lähdit vielä kerran matkalle. Mukanasi uusi videokamera. Hei, täältä maailmanlopusta. Itse. Yhtään sukulaista ei tule hautajaisiisi. Heihin ei ole yritettykään ottaa yhteyttä, koska olet sanonut, että kaikki ovat kuolleet. Paikalla on siirtolapuutarhayhdistyksen puheenjohtaja ja neljä jäsentä. Omaisuutesi perijäksi osoittautuu New Yorkissa asuva Matilda-tätisi, johon et ole ollut yhteydessä 20 vuoteen. Irtaimisto, filmisi mukaan lukien, myydään. Viisi vuotta filmien löytymisen jälkeen. Tutkin palasia, joita olen sinusta onnistunut keräämään. En oikein tiedä, mitä minun pitäisi elämästäsi ajatella. Huomaan lehtileikkeen, jonka olet ottanut talteen. 6 kuukautta ennen kuin poistuit tästä maailmasta. Löydän myös kirjekuoren täyteen kirjoittamiesi papereita. Näyttää. Kuin olisit huolellisesti opiskellut tähtitieteellisiä käsitteitä.
Einsteinin Rosenin silta. Mustan aukon kautta kulkeva kuviteltu yhteys toiseen maailman kaikkeuteen. Tai oman universumimme kaukaiseen pisteeseen. Madonkolo. Ehkä en koskaan voi täysin ymmärtää, miksi halusi kulkea, nähdä aina uutta ja tallentaa se. Oli niin voimakas, että kurkotit kohti tähtiä. Yhdestä asiasta olen kuitenkin varma. Vaikka sitä oikeaa et löytänyt, sen mitä etsit, sinä löysit. Lauantai-aamuna hiippailin ylös kannelle. Ja juuri aurinko teki nousun kaukaisen rannan takaa ja valaisi heikosti vajaan kilometrin päässä rinteessä olevaa kaupunkia. Täytyi oikein vetää henkeä ja huokaista. Jotakin ihmeellistä tuntui olevan ilmassa ja koko maisemassa. Tunsi tulleensa johonkin toiseen maailmaan. Thank you.